nyt meni vielä sähkökin saatana. Ei se mitään. Kyllä ne kohta sieltä tulee. Minä kerkeen tässä ihan hyvin säätelee. Ei se täällä ole kuin tossa, eikö se ole? Tuolla. Tossa. Missä se nyt on se lataus sitten? No. Tiedätkö, että tauvas tossa. Mini iso. Se tonne nyt. Pistähän sinne polttaa, perkele. Kirjoon. Haluatko varmasti tyhjentää? Kyllä. Kyllä se sen aikaa akku kestää. Mitä se näyttää muuten nyt? Akku 96. No kyllä sillä nyt yhden lemyn käräyttää. Saatana tyhjentää ensin. Voi voi, sielläkin on kovasti pimmeitä, kun on valot pois. Mutta tietokone ja netti sen kun porskuttaa. Nettihän meillä on täällä. Täällä näin. Se saa olla siellä, niin se on mahdollisimman korkealla. No niin, nyt on levy tyhjä. No oikein, nyt meillä on virtaakin saatana. Taas ollaan. Missä se on se kuva? Tuolla. Näin täällä vilkkuu valo perkele, mutta eihän siinä nyt netti eikä kone saa tuommoisista hätkähtää. On tää niin hauskaa. Se on moro.